tervetuloa meidän seuraan pelaamaan tällaista peliä. No, sä et tässä sanonut mikä peli, vaikka sä olet tällaista peliä. Aika Mitä huono vikaa? nyt. Mutta niin, tervetuloa I Divine Cybermensyn pariin. Mikä ihme nimi onkaan. Mutta tää on ainakin täällä kuvaushetkellä ilmanen viikonloppu Steamissa, niin päätettiin vähän testaa kooppia. Ei joo. Mut mennään Voidaanko me puhua tälle ajalla? Miten? Ai, eetä painaa niin. Okei, Enteristä. Vittu näitä näppää. Come closer. Hei, mä en Are you pysty a master of puhumaan. fate? No, mä voin selostaa kaikki. What does being the master of fate mean? Okei. Okei, me ollaan master of fate. Kyllä. Noniin, sinne vaan. Mä menin jo johonkin vihreäseen paikkaan. Täällä kesketään ottaa aseita. Ja tossa on pick up the weapon. No mikä enteri? Mikä toi äijä on tossa? En mä tiedä, se puhui mulle aikaisemminkin. Okei, nyt mä... Wow! Hei, älä vielä mene liian tossa. Mä painoin Zetaa, niin tänne ilmestyi 2 random jannua mun viereen. Joo, koska sä teit taian. Ne on sun puolulaisia. Okei, no hyvä. Sun Mihin me minioneita TMS. Ollaanko me tänne menossa? Joo, varmaan. Tästä huomaa aika hyvin, että niinku on Source-pohjainen peli. Nää on ihan selkeästi No, kyllä. niinku niitä äijii Half-Life 2. Nää sun kaveriksi vaan ei osaa niinku kyykätä. Onko ne sun edessä? Joo. Oli edessä. No, ne jää sinne kiven takke. No sit Ei ne me jää. niitä tarvita. Mä oon veden alla. Press the space key to jump. No kiitos, ihan kuin en ois ite osannut päätellä. Oi! What? Wow. Mikä toi on? Joku rölli. Mä tuhlasin Kuoli. mun kaikki pistoolin panokset. Okei, mulla on nyt nopeampi sprintti vissiin sitten. No huomaa, että se kuluttaa ihme. We have your location. Mikä tää on? Huomaa, että se kuluttaa noita sun voimia, ne rechargeaa hitaasti. Failed attack. Tää on se turretti Half-Lifesta. Tää taisi olla kyllä meidän pollulainen, kun se ei alkuun ampunut meitä. No, Okei. meidän piti mennä kyytiin. Ei mennä. Siis, Nyt me sit odotetaan. Aha, to use the ladder hit the F key. eli me odotetaan kiipeä nää tikkaat sun takia, koska sä lähetit meidän hissin. Kiitos. Ole hyvä. Kuka No ampuu meitä? Varmaan toi turretti, jonka mä kaadoin. Press the T-key to watch the armory tutorial. No enää Ei. paina. Mitä tutoriaaleja ei tarvita? Tutorialit on nössöllä. Me mennään tonne tuulettimeen. Paitsi, Tai se alapuolella. missä sä oot? Ai sä juoksit on pitkällä. Täällä on rottia. Eikö mikä tää on? Häh? Tää on joku kilpikonna ja rotan sekoitus. No, se on kuollut nyt. Cruel. Saavutus avattu. Joo, mä sain kans sen, kun mä tapoin jonkun rota. Wow. Wii. Tää on ihan siistin näköinen paikka. Ja jalkoihin ei sattunut Täällä on yhtään. jotain äijä, joka ampuu. Muista, että right mouse click. Eikö siis block? Hah, mä tapoin sen. Höh. Saaks niiltä jotain aseita? En mä tiedä, mä vaan hittaan näitä. No, mä tuun kans Ainakin tää Miakkaile. kombotti on siisti. Tapakko se äijä mun takaa? takaa. Ai, mistä takaa? Ai tossa. Aha, no. Niin, Energiat ai, loppu. kato, mä pystyn ottaa niitä käden. Okei. Kiitos. Pystytään heittää. Pystyyhän sitä. Mennään, mä hyppään yli. No, No mä en voi jumissus. liikkua. Kato, mäkin hyppään yli. Tänne. Vitsi, mä luulen. Mä luulin, että et pääse. Täällä ei kyllä ole yhtään mitään, meidän pitää hypätä alas. Jaa, Not enough tää oli energy. hyödyllinen. Wii. I've increased my level. Mäkin sain leveli. On se päällä. Mä en pääse liikkuu. Me ollaan nyt jumistaa hemmetin Ei me, viemärissä. ei me kyllä olla. No ei ollakaan huijasi. No, mennään ladderiin. No mä oon jo ylhäällä.
No, en ookaan enää. Talo äijä. What? Tää räjähti joku. Tapetaan ne! Ai Joo, ei. me vaan. Ei tapetakaan. Heitteleekö noi... Joo, granaatteja. No. Okei. Okay. Ha, mä tapoin You yhden have niistä. been killed by a bandit. You are in a coma. Nice. God of War saavutus havaittu. Resurrector activated. Niin, eli meillä on vissiin niinku 9 elämää. Jossa on 9 resurrektoria. Oi, mä sain jonkun assault rifle. Wow. Mä pikuppasin sen maasta. Mennään extraction arealle. 190 metriä vielä. 170. No mä oon ihan sut takana. Sitten niin... Varmaan tänne. Haluaisin hotkia jonkun näistä, niinku vaikka ton boost jumpin. No pysyt sä. Op. Noni! Sinne sit päätit mennä. No mä voin katsoa, jos mä pystyn jotain... No mä pystyn nostamaan mun skillsejä. Mitä meinaa auto XP? Auto No sitä XP mä en tiedä. enabled. Mistä sä nostat niitä? Skill and XP points from present level will be lost. En. No nyt mulla on... Se vissiin automaattisesti sit pistää mulle skillit tai jotain. Okei. Jos mä pistän sen pois päältä, niin sit mä kadotan ne. Mitä järkeä tossa? Jos mä panen jees. Okei, ei. Mä menetin sit kaikki mun expat ja skillit. Noniin, hyvä. No vittu jes. Kiitos. Kiitos tästä peli. No, häkkäröi meille ovi. Miten Jos sä oot niin häkkäröidä? hyvä häkkäröinnissä. En mä sanonut, että mä oon hyvä häkkäri. Pitääkö tää nyt katsoa joku helvetti tutoriaali? No paina T ja C. T. Hack-menu. Okei, noniin. Ajaa C. Se- Saan skillit. Display hack-menu. Okei. No mäkin pistin sen nyt. Okei, mikäs on... Primary target, secure door, hack. Attack. Overflow. Sieltä tulee vihollisen virus. Heitä sinne, Shelly. Overflow. Attack. Mäkin overflow vaan sitä ovea. Attack. Noni, hei, Aha, nyt saatiin se on auki. Moi. Okei, juttele sä sen kanssa. Joo, Mitä sä teit? juttelin sen kanssa. You killed 4 enemies. Jee. Miksi mä sain jotain expaa? Miksi mulla on kursori näytöllä? En mä tiedä, mä päästiin tää läpi. Salatisti. Siis me vedettiin koko campaign läpi nyt. Noni, oli aika pitkä. Joo, tää oli ihan viihdyttävä peli. Eli toi oli vissiin niinku yksi chapteri sitten. Tässä on jotain sivut. I see you took nothing from your lessons. Eiku from my lessons. No mä juttelen mentorin kanssa. You are in your HQ temple. How did you let yourself be defeated? Miksi mulla on joku haulikko nyt? Tirsk. You're supposed to be an eye elite. I'm sorry for having disgraced you, master. Bla. Bla. Se on niinku meidän mestari. Bla. Noniin. Eli tää vissiin oli niinku... Mä en tiedä johtuuko se siitä, että mä tapoin sen äijän vai... Luultavasti siitä. Tai sit se on joku tämmönen juonellinen juttu, että ne oli karkaamassa jostain tehtävästä jotain muuta saibaa. Eikö mä luulen, että sä pilasit kaiken. Kyllä mä luulen, että se oli tästä juonesta vaan kiinni. Nyt mulla ei taas ole energiaa, mutta mä haluan mennä armoryyn. Et sä? No nyt me ollaan toistemme sisällä taas. No. Please. Miks mulla on joku tämmönen?
No nyt me aletaan. Nyt me... No hei, tämähän on hyvä peli. No niin, oi! Okei, hieno. Hei, mä painoin V-tä, tulee joku maintenance. Otistis. en mä tiedä. Maintenance. En mä uskalla painaa, jos tulee jotain. Painan kuitenkin. Ui! Oi! Nyt menisi... Ai, kato, siitä pystyy kävellä. Onks tää niinku joku healingi tai jotain? Luultavasti. Melkein tiedetäänkin, mitä meidän pitää tehdä. Me tietää just mitä meidän pitää tehdä. No, älä Ei. tuu koko ajan Mulla siihen hyppäsi. jumiin. Noniin. Problem solved. En mä halua ostaa mitään. Mulla on jo ase. Mitä me täällä niinku tehdään? Meidän pitää mennä jonkun Commanderin rimaanahin luokse. No mä juostiin siitä ohi. No, sä puhuit jostain helvetin arvorista, niin mä... Armory. Niin, tossa olikin armory. Mä oisin voinut ostaa sieltä aseita. No kun toi tehtävänuoli näyttää siihen Commanderiin. No, mutta kun mua ei kiinnostanut tehtävä, kun mä halusin aseita. Käskeekö se tehdä jotain? No kun tässä on hirveästi dialogia. As you command. Skippaat vaan nyt. kaiken. Noni, nyt. Nyt, Silufer. Silufara. Melkein kuin Lucifer. Hei vittu, tässä on joku twisti taas. Silufer. Moro. Who are you? Okei, mä puhuin sillä. Mikäs tää on? Joo, se on joku kirja. Melkein jaksankin lukea. Sitten meidän pitää juosta takas sen Commanderin luo. Tää on niin perus MMORPG-menu. Toisin olisi pitänyt pysyä ton Commanderin luona ja puhua sit sillä. No oisit pysynyt. Näin mä varmaan tiesinkin. I'm listening to you. Next. What must I do then? I have issues. What? Have issues. Jotain semmoista sanoin sillä. Aha, nyt vaihtuu leveli. Mä kerroin, että mulla on ongelmia, niin se teleporttaa meidät jonnekin. Mielisairaala. Mutta mulla on vähän niukasti panoksia ja muutenkin aseita. Kuka käyttää pyssyjä? Come on. Minä. No okei, nyt mullakin on FPS niinku 21. Mulla on 25. Revis siitä. Siis mä en saa säätää asetuksia. No, Ja mulla pyörii 20 FPS tai 18. okei, hieno homma, mutta tuut sä auttaa tässä taistelussa. No, mut kun mulla pätkii. Mä juoksen vielä takas tonne. Menen kattoo mikä toi armori nyt on. Joku räjähti. Joku Täällä ampuu. ammuskella. Kertoo niiden kieli. Dead. Mut joo, täytyy pahoitella mun katsojille, jos tää lagii ihan sairaasti. Mutta huonosti optimoitu peli. Hardly as stealthy and race, brother. Okei. Täällä on joku ihmeen luola kautta viemäri kautta mikä ihme. Mä saan katanas, dual weapon. Koska duali on paras. Hei. Star. Okei. Mä voin pitää toisessa kädessä katanaa, toisessa kädessä pistoolia. Ihan no, niin. totta, ei oo kuin siinä konseptiartissa niinku. Pois ja otan nämä miekat tilalle. Ja Okei, sniperi on ihan jees. Jes, tänne mahtuu dual pistolit ja nää dual miekat. No niin, mäkin otin ensin, mutta sitten mä vaihoin pistoolit sniperi. Mutta meidän piti päästä johonkin elevaattoriin. Piti vai? No tuolla näkyy 100 metrin päässä suunnilleen. Tuolla, katos. Ei se aikaisemmin näkynytkään. Täällä on aika paljon jätkiä. No, mä tuun, Ja nyt massakreja nää. mä tuun lagisena mun Melkein. katanoitten kanssa. Joo, Suosittelen kyllä ehkä ampumista. mullakin kävi vähän sama juttu. Aha, mä resurrektasin näiden keskellä. Ja otetaan pistoolit. Mä quickscopesin se. Mistä ammuskellaan? Tulee sitten.
No paljon teitä tulee, herra Jeesus. Ja ammukset loppu just. Onks niitä muka vielä jossain tossa? Hups, sori mä ammuin sua. Noniin. Mulla on kyllä ammukset vähissä. Mulla on enää yksi pano sniperissa. Huono. Mutta Okei, nyt mulla ei enää panoksia. Elevaattorin luot. No, come on, mä en saanut tapettua aina kun se ampui mua haulikolla, niin se tönäs mua taaemmas. Kiipeen eka. Onneksi on nopeet kiipeä. Tai kiipeäminen on taas tämmöstä niinku leijutaan vaan ylös. Kuten kaikissa Source-peleissä. Rotta. Missä? Ja siinä. Kuoli. Elevator. Pitäisikö tää häkkäröidä tai... Aha. Tääkö oli tässä tää tehtävä? Että semmonen. Your note of Glidum Sladder. 2/10. What? Tuo. Mä luulin, että tää olisi joku open world RPG-peli. Tää onkin tämmönen lineaarinen ribole. Finally back in New Eden. As muskis kämmens kummaskään. Tämä selvä. We'll have to resort to brute force again, it's unavoidable. They shall not compromise our mission. Mä en edes lukenut, miksi me tehdään tommosta. Ei silloin väliä. Me vaan tehdään. Tää juoksee Tänne. yhtä nopeasti sivuttain kuin eteenpäin. Aha, you killed a sergeant. Oliko tää nyt hyvä vai huono? Tuolla on alhaalla poru. No mä tapoin kapteeni. Ops. Superhyppy. Toimi hienosti. Ja mä menen assassinoimaan tuon paukuttelesta täällä. Mä ammuskelen pistooleilla. Kapteenin ammuin. No, Come on! Ei, mä kuolin! kauankohan mä pystyn tolleen blokkaan näitä. Ai niin, mä unohdin sen, että niitä pystyy blokkaamaan. No sen takia mä oon kuollut koko ajan. Tuut sä auttaa, kun mä oon pienessä bindissa niin sanotusti. Ring, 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 rings. Täällä ampuu jotain 3 jätkää mua haulikoilla. Tästä katos auto. Mutta varmaan räjää. Kuka mua ampuu vielä? Kuolen! Kuoletko? Tai jotain tohon hetkinen. Nyt mä vuodan verta tai jotain. No niin, mä tajoin meille kavereita. Se kuoli jostain syystä. You have been killed by a special force. Ai niin mä semmosenkin unohtaa, että mä voin tehdä jannui tänne. Your class is protector, okei. Okay. No mä menen murhaan sen jätkän, mikä meidän No hei, mä vuodan verta, niin mä kuolen ihan justiinsa. Hienoa. Oho, mä löysin sen jätkän, mutta tää lakaa pikkasen, niin on vähän vaikea tehdä mitään. Koitas nyt assasiteen niitä, hä? No kun meidän pitää murhaa toi äijä, joka näköjään pakenee. Ai, Noniin. no se Tehty. kuoli aika helposti. Ja pitää mennä mentorin luokse. Tuolla on turretti. No voi perhana, mä kuolen taas ihan justiinsa. Mä tajoin mulle kavereita apua. Mäkin voisin. Ei mulla ollut energiaa. Miksi tää ei blokkaa nyt? Oliko täällä energiat lopussa tai jotain? En mä tiedä, varmaan, koska ei mulla ole blokannut. Mua ammuskellaan taas ihan joka paikasta. Hieno homma. Mä menen sen mentorin luokse kertoa, että kaikki on okei. Mä tapoin Sergeantin. Miks tuo lukee shoot? Vau, siinä olisi ollut tommonen Vähän oli siistiä. upea sydämi. Ja täällä ei oo mitään. No mut se on täällä. Mä löysin sen. Mentor. I'm listening to you, master. How did this happen? I understand. Yes, master. No problem, I'm gone. Ja sit meidän pitää juosta taas tonne ainakin 400 metrin päähän. Kiva, kun tää on just suunniteltu tälleen, et tää on vaan turhaa pitkittämistä.
Kauppa B3. Store. Tää on meidän peräsporukkaa. Kyberhyppy. Ei toiminut. Hop. Toimiks tästä? Ei. Pystytä hyppäämään mun pään päälle. No, on seinää vasta. Mä oon kyykyssä. Jes. Noniin. Mut se on vielä liian korkealla. No jos mä hyppään samaan aikaan kun sä hyppäät, noniin. Kyllä mä nyt onnistuin tässä. No. Tuo on vähän kuin jotain 2 kersaa koittaa tavata jotain karkkipurkkia tai jotain. No nyt mulla ei oo enää energiaa kun sä... Op. Melkein. No kun mulla ei oo energiaa. No ei mullakaan. No mut täällä on tämmönen slope. Ja joku turretti, jota mä en pysty blokkaamaan, koska lagaa niin hemmetisti. My stress, I can't shoot. Nyt tää mun jätkä vaan tärisee. Hienoa, sillä on joku Ja mä en pysty oikeesti ampuu. Enkä käyttää miakkaa. väsymystyyli. Voisitko saada tän pois? Ei, Tän tärinen. kun sä oot loppupeli ajan tommonen. Ja nyt sä taas oot Taistelevassa. näkymätön ja seisot tossa. Tää. Eikö no nyt sä teleporttasit? Mä oon nyt varmaan koko loppupeli oikeastaan. Tree. Miks täällä niinku kavereiden lähellä on vihollisia? Nää tappelee keskenään. Mitäköhän täällä tapahtuu? No voinko mä tehdä jotain tälle mun tärinälle? What's going on? En mä tiedä, mutta tossa on näkymätön jätkä, joka juoksee mun edessä. Kerran tässä lagissa tappelee, niin tää ei oo kauhea jepa. Mä kuolin kivasti. Täällä näkee joku tikkaat. Mulla on enää 2 resurrektoria jäljellä. Joo. Tää on kiva, kun nää tänne keskelle resurrektaa. Mut meidän pitää sitä paitsi juosta ihan toiseen suuntaan taas 400 metriä. Stop. Ei tässä pitäisi olla friendly fire. Älä sano, että tää on joku umpikuja. Tää on varmaan umpikuja. Sano, että älä sano. Tää on umpikuja. Okei, tämmönen dunneli. Ja ihan sairaasti porukkaa. Meili! Mitä tässä mainostetaan? Private office. Okei. Okay. Jee, mä kuolin. Jee, taas. Bullshit ultra failed attack. Hei, nyt mä... jaa. Fissi on mild. Kyllä mä vähän luulen, että... Ai, Supermansy mikäli ja saattais olla tässä näin. Tuo failin Joo. jälkeen en mä ainakin eksä alusta rupea aloittaa. No loppufiilikset on vähän, että tää on silleen tosi paskasti suunniteltu, että... Ihan turhaa juoksemista. Niin, että vaikka tää maksaa jotain 5 € tiimissä, niin tuskin ostaisi. Kyllä. Hommatko joku kiva modi mieluummin. Jee, mä sain kuin achievementin. Ja Ja mitä? näihin merkkeihin luultavasti päättyy tämä episodi. Joo, se on moro on munkin osalta. Hei hei.